ympäristö. Puhtaampi tulevaisuus. Vihreästä mittarista. Shellistä. Studio Line, L'Oreal. Pahtogeeni, Studio Line. Runsautta myös kiharaa. Muotoilukiine, Studio Line. Ryhtiä, hiukset kuten haluat. Muotoilukeeni, tätä päivää upeaa. Kampaus kuin veistos. Muotoilusmyke näyttävää. Ilmavaa upeasti korostaa. Studio Line. Samat hiukset. Vaihtuva tyyli. Kun särkee, jomottaa tai kipu yllättää. Ibusal 400. Tehokas apu tilapäiseen särkyyn. Volvon perusajatuksena on ollut tehdä kestäviä ja luotettavia autoja. Kaikista Volvon tekemistä autoista on 7/10 yhä liikenteessä. Kestävyys on kuitenkin vain yksi tämän Volvo 240 GL:n ominaisuuksista. Ajattele, millä ajat. Volvo. Tien orjat, nouskaa junaan. Hyvän olon junamatkat. Kuka mielestäsi ansaitsee Sammon turvallisuuspalkinnon? 100 000 markkaa merkittävästä liikenneturvallisuuden edistämisestä. Miksi kärsisit vihlovista hampaista? Käytä päivittäin Sensodyne Fluor -hammastahnaa. Sensodyne Fluor, vähemmän vihlontaa, puhtaammat hampaat.